Täältä tulee ensimmäinen päkki. Täältä tulee Saudi-Arabia, Goalkeeper, Al-Hilal. Ja olisiko tämä mitä mä luulen? Al-Ovans. Mistä arvasin? Tässä videossa siinä yritetään päästä mahdollisimman pitkälle, saada paljon näyttökertoja tilaa, mutta ensimmäisenä nyt kuitenkin tehdään videoita, eikä ole niin pitkällä vielä, mutta yritetään saada näyttökertoja. Ja mä otan niin kauan, kunnes sä tilaat ja tykkää tästä videosta. No niin, hyvä. Jatketaan siis videon pariin, ja tosiaan tässä videossa otetaan FC24. Täällä tulee taas 3. päkki putkeen. Brasilia. Left wing. Real Madrid. Vinicius. Come on, Vinicius. Ei voi olla huonompaa pelaaja. No voi itse asiassa olla. Tosi hyvä päkki, oli kyllä pakko myöntää. Mitäs nyt? Oli kyllä aika hauska, että tuossa viime viikolla niin kävin kaupassa, niin ostin sieltä juomista, kun mä tulin takas kaupassa. Tulin kaupassa, tämmönen kauppa, ja tulin kotiin, ja sitten mä jätin juomaksi hetkeksi pois, tai tuohon pöydälle, niin kävin ulkona, niin se on viihdynyt myös kaikki juot. Niin kun katsoin mun veljen huonetta, niin se oli kaikki juot. Et aika hauska. Oli paljon niin hauska. Vinicius laitetaan kentälle. Tosiaan pitäis veikkaat. Laittakaa kommentteihin, mitä pelejä mä tekisin seuraavaksi tai videoita. Toista laitetaan jotain hauskaa, mä tehdään maisteluvideoita tai tällaisia, että kokeillaan sellaisia koktaileja tai tällaista, en tiedä. Laittakaa kommentteihin alas. Mä vastailen niihin. Tänään kaadetaan tuolta. Ja sitten tässä sitten jossain kohtaa tullut kavereiden kanssa niin tuolla pimeä piilosto. Jos katsoo tätä videon loppuun asti, voin kertoa lisää sitten siitä. Täältä ei nyt tullut mikään Team Atla Drogba. Saattaa olla ehkä tässä nyt lähiaikoina, ehkä viikonloppuna, niin tulee paljon videoita, kun mä tässä meidän kaverin kanssa kuvaillaan sitten. Ja varmaan ehkäpä käydään mettässä ja tällaista, niin toivottavasti jaksaa katsoa sitten senkin sieltä. Ja tosiaan tässä nyt olla pimeä piilosta, tulee varmaan muitakin tähän näin, niin sitten päästään kuvailemaan. Toivottavasti sitten menette katsomaan sen, varmaan julkaistaan lauantaina tai perjantaina. Mitäs muuta? Ja saattaa ehkä FIFA-videoita, en tiedä. Sitä peliä nyt. Mä osaan selostaa nykyään vitsi hyvin. Hei, mä oon pelinnyt sen Viniciuksen. Syötetaanpas tuolla nurkkaa Viniciukselle. Oi, miten Vinicius pääsi läpi? Joo. Se lähtee Vinicius. Siteen. Vinicius. Kartan seuraavaksi tapahtuu Sideen lähtee perään. Vetää ohitse. Sieltä tulee Bellingham, lähtee vetämään. Täältä tulee Tavolski. Vinicius, katsotaan mitä Vinicius pystyy tekemään. Katsotaan pystyykö Vinicius. Vinicius. Shoot. Ja maali. Mistä arvasin? Jos tykkäätte tästä videosta ja tilaatte. Muistutan vaan, että muistatte tilata sitten tämän videon, että voidaan sitten tehdä. Ja täältä varmaan tulee myös noita Among Us-videoita ja tällaisia, että videoideoita riittää. Että voit itsekin laittaa sitten kommentteihin, että videoita tehdään. Olisi kyllä kiva lukea niitä. Ja toinen maali. Onko tämä joku helpotettu versio? En tiedä. Tosiaan tässä on vähän kiireitä nämä viimeiset 3 kuukautta, niin mä voin tehdä videoita sen takia. Se on ollut pitkä aika. Toivottavasti viihdytte täällä sitten katsomassa näitä videoita. Jos teillä on tylsää, niin tulkaa katsoa mun kanavalta videoita. En tiedä, onko nämä julkisia. Toivottavasti olisi. Koitetaan syödä tuosta Vinicius tuolla nurkassa, niin syödetään sinne pitkä. No nyt oli kyllä vähän kärräkkä se huono. Joo, koittakaa nyt vähän katsella tätä videota, saada enemmän näyttökertoja ja tilata kanavaa, että saadaan paljon tilaajia. Tekana täällä varmaan saada se 100 tilaajaa ensin, se olisi ehkä kiva. Kyllä kelpaisi. Sitten Luis Figo yrittää. Oho. Kommentoikaa alas, mikä on teidän lempiharrastus. Ja mikä on teidän lempiväri ja lempiruoka. Saa tulla ehkä
konepelejä. Saattaa ehkä tulla pelirakennuksia, eli rakennetaan tietokoneita ja tällaisia. Tuossa nyt ensimmäisenä näytitte tästä videosta, koska mä yritän pitää teille vähän tällaista viihdettä täällä, mutta mä en tiedä viihdyttekö te. Kertokaa kommenteissa. Toivottavasti. Koitetaan powershottia. Ei, se oli ihan full timea. Jännä. Tosiaan tossa kavereitten kanssa ollut nyt viimeiset 3 kuukautta nyt kiirettä, niin ei tullut videoita, niin tämän päivän jälkeen mä lopetan videon 35 minuuttia, niin tällaista. Hei, pitäkää te mukava ilta siellä ja mä lopettelen tässä videota, niin hyvää päivänjatkoa teille.